toiminnanjohtaja ja sitä kautta olen mukana tässä järjestelyn vastuukenttävissä. Tosi hienoa, että meillä on näin iso joukko koossa ihmisiä, jotka tullaan toteuttamaan meidän tapahtumaa, joka voi sanoa, että tämä on varmasti ainutkertainen tapahtuma. Kaksoistapahtuma, jossa kaksi aika perinteikäistäkin tapahtumaa laitetaan yhteen. Toinen vahvasti kansantanssiin, folkloreen perustuva ja toinen hyvin vahvasti tähän nuorisotoimintaan ja tällä kertaa erityisesti tanssipuoleen, jossa tulevat kaikki eri tanssilajit mukaan. Ja myöskin tässä on aika ainutkertaista se, että meillä on niin kuin entistäkin laajempi tämä järjestäjätaho, että meillä on nyt tässä kaksi vanhaa vakaata ja hienoa järjestöä, niin nuorisoseurat ja sitten nuorikulttuurisäätiö on tässä niin kuin taustalla ja erittäin vahva panos on myös Tampereen kaupungilla ja erityisesti nuorisopalvelujen puolella. Mutta tässä tilaisuudessa on tarkoitus, että me käydään semmoinen yleisesti tämä tapahtuman sisältö, vähän ideologiaa, ajatuksia siitä. Ja sitten myöskin erityisesti paneudutaan siihen vapaaehtoisuuteen ja vapaaehtoisten tehtäviin ja asioihin, mitä siihen liittyy. Tapahtuman jälkeen itse asiassa tässä tämän tilaisuuden yhteydessä jaetaan myöskin vähän materiaalia, niin sitten voitte tutustua sitten rauhassa. Ja sitä materiaalia työstetään myöskin tässä viimeisen parin viikon aikana ennen tapahtumaa. Mutta jos sopii, niin tehdään semmoinen pieni esittäytyminen. Meillä on niin iso porukka tässä, että varmaankaan ei kannata tehdä sillä tavalla, että jokainen kertoo itsestään tärkeimmät tiedot, koska aika on hiukan rajallinen, mutta jotta niin kuin viestit ja puhelut ja muut yhteydet saavat kasvoja, niin me voitaisiin niin tiettyjä ryhmiä nostaa tästä esiin. Jos ensin otetaan Nuori kulttuurisäätiö, joka on toinen pääjärjestäjistä nuorisoseurojen lisäksi, niin Sari Lehel edustaa täällä. Jos Sari nousee ihan ylös, niin saatte Sari pitää myös tätä puheenvuoroa tässä hetkellä kertoa tarkemmin siitä, mutta Sari on täällä nuoren kulttuurin edustajana ja toiminnanjohtaja Panu Mäenpää saapuussa kuuden maissa ja saattaa vielä ehtiä poikkaamaan meitä tänne. No sitten mä haluaisin esitellä vähän meidän oman sottiisitoimiston joukkoa, eli ollaan näköjään aika hyvin ripoteltuina tänne eri puolella, mutta jos aloitamme vaikka Sari Ortjusta. Sari on varmaan sellainen, joka on teille hyvin paljon ollut yhteydessä karkolaisasioiden, puhunut työvuoroista ja muista vastaavista asioista. Saarelaisen Maarit, tehdään sivussa. Sinisessä paidassaan, ja Maarit on meidän tiedottaja ja vastaa tiedotusvälineisiin yhteydenpidosta, esitteistä ja muista siihen liittyvistä asioista. Hopu Päivi, tapahtumasihteeri, varmasti moni tunteekin. Päivi hoitaa meidän näitä tausta-asioita, taloutta, majoitussuunnitteluja ja kaikkea mahdollista, mitä matkan parempaa löytyy. Kajakankaan Jussi. Jussi pitää myös puheenvuoroa jossain vaiheessa. Jussi on meidän tuottaja, erityisesti tähän ohjelmatuotantoon keskittyä, mutta Jussi on vähän sellainen monitaituri, niin se on vähän kaikessa mukana sitten myös. No sitten. Koskisen Tiina. Projektisihteerinä meillä Tiina, muistatte ehkä 2 vuotta sitten tanssipidoista, oli mukana silloin ja teki paljon erilaisia juttuja siellä. Sitten Ikäläisen Leila on täällä myöskin projektissa mukana ja myöskin vähän opiskeluihin liittyvässä harjoittelussa mukana. Muistakin olet kaikki työvoimasta. Sitten mä haluaisin vielä nuorisopalveluista, tietysti tässä voisi nostaa vaikka kuinka monta esiin, mutta meidän tuotantotiimissä vahvasti mukana on Rusin Piritta tuolla ja Pekolan Jenni on myöskin. Laurilan Jaakko on kulttuuripalveluista, Jaakko ei taida olla tässä juuri. Sitten haluaisin vielä antaa kasvun meidän järjestelytoimikunnalle. Täällä on useita järjestelytoimikunnan, niin se jos nousette sen verran seisomaan, että ihmiset näkevät. Eli Pieska Pekka, Virolaisen Aalu, Hirvosen Eelolla ja Kylmen
Kaija ja Esko on siellä ja Uusalan pari. Elikkä tuota, ne vasemmalle kohdalle on kymmenen järjestelytoimikunta, jotka ovat molekuuri meidän omien seurojen ja ryhmien vetäjien ja vastaavat isossa roolissa ja tapahtumissa eri osa-alueissa. Ja sitten on te kaikki, jotka sitten käytännössä otatte ohjaiset käsiin sitten tapahtuman aikana ja teette erilaisia tärkeitä tehtäviä, jotka tapahtumaan onnistuu. Mutta niitä osa-alueita me voidaan käydä läpi vielä matkan varrella, mutta etukäteen suuri kiitos teille siitä, että olette tähän juttuun lupautunut mukaan ja tosi hienoa, että näkee paljon tuttuja kasvoja täällä, mutta toisaalta sitten paljon uusia kiinnostaa. Eli kyseessä on suuri tapahtuma ja sen niin kuin keskiössä on tanssi ja erityisesti nuorille suunnattu tanssi hyvin monessa ilmiössä, eli siellä on kansantanssi, paletti, spiitti, kaikki muutkin tanssilajit. Ja toki Sottisin kautta siihen tulee myöskin tämän kaikenikäiset osallistujat ihan lapsista sinne senioreihin saakka. Eli sitä kautta ei suinkaan ole tytöstä ihan pelkästään nuorisotapahtumaa. Kuitenkin osallistujista niin pitkälti yli puolet on alle 18 vuotta. Se on hieno asia, että tanssia harrastavia nuoria niin on paljon liikkeellä tässä alalla. Tosiaan järjestäjänä on, niin kuin mainitsin, niin Nuorikulttuurisäätiö ja Suomen nuorisoseurat ja käytännön toteutuksesta vastaa sitten Vispalan Sottisin tapahtuman toimisto yhdessä näiden kaikkien toimijoiden kanssa. Ja tapahtumalla on kaksi taiteellista johtajaa muusta tapahtuman puolelta, Marko Keränen ja sitten Sottisin puolelta Kauppisen Petri, niin on siinä tavallaan suunnitellut sen ohjelman kokonaisuuden ja yhteistyössä miettinyt, että mitä kaikkea esittää. Kaijankankaan Jussi tulee kertoa ohjelmasta tarkemmin, niin mä sitä näen tässä kohtaa vielä. Ja tosiaan tapahtuman suojelijaksi on kutautunut tasavallan presidentti Sauli Niinistö. Tämän tyyppiset tapahtumat ovat erityisen tärkeitä ja on myös kirjoittanut hienon kirjoituksen meidän juhlaohjelmaan, joka tulee painosta varmaan tällä viikolla. Mutta nyt mä taas syttytän Maarittia, koska Maarit on se meillä, joka on siellä matematiikan. Tulee kertomaan numeraalisesti, mitä Sottisin muuton syöt. Eli tässä niin kuin lyhyesti kaikki. Joo, tosiaan niin kaikki tapahtumathan on sen lisäksi, että niissä on hieno sisältö, niin niitä voi supistaa myöskin numeroihin, jotka pitää sisällään tosi paljon. Ja meillä on 74 tilaisuutta tämän keskiviikon ja sunnuntain välisenä aikana. Se on aika mieletön määrä, että sanotaan, että aamu 9:00 ilta 9:00 helposti ja vähän ylikin. Ja sitten mä laskin ihan tarkkaan kalkulaattorilla 10 000 minuuttia. No itse asiassa Leena laski. Leena tuossa katsoi, että ottaako itselleen kunnia. Ei, Leena laski. 10 000 minuuttia ohjelmaa. Ja se on jämpi. Se on aika paljon. Ja sitten on arvioitu, että tämän viikon aikana meille tulisi 40 000 kävijää. Et se on suurin piirtein se kävijämäärä, mitä oletetaan, että täällä on vähimäärä. Ja 261 kotimaista ryhmää, tanssia ryhmää ja sitten on vielä 5 kansainvälistä ryhmää, jotka tulee sitten Intiasta, Puolasta, Unkarista, Virosta ja Venäjältä. Et Intian Ahmadabadista tulee intialainen, mutta siitä kastoin Jussi kertoisi tuossa ohjelmassa näin. Ja 17 eri paikkaa, missä tapahtuu, että ne on kaikki tässä Tampereen alueella, mutta sanotaan Tullikavaria, sitten on Keskustori tietysti ja toi Pyyrikin urheilukenttä ja monitoimitalo tietysti, mutta tästäkin me kuullaan vähän enemmän, mitä täällä tapahtuu. Ja nyt on 74 tilaisuutta, mutta on kahteen kertaan tuo tilaisuutta, koska halutaan korostaa, että näitä on sitten nämä tanssiryhmät ja muut, ketä tänne tulee, niin niitä on
61 paikkakunnalta, kaupungista tai paikkakunnalta. Se ei ole ihan tarkka luku, koska voi olla, että joku on enemmänkin, tai joitakin kaupunkia saattaa olla lisää. Ja talkoolaisia, eli teitä, tärkeitä ihmisiä meille, niin on 300 henkeä. Ja se on tosi iso joukko, ja se on tosi hieno homma, että olette täällä. Ja sitten kun on tämä hetken aivan tanssipaikan päällikkö tuolla Pyynikin urheilukentällä, niin siellä on noin 2000 tanssia. Ja kaiken kaikkiaan esimerkiksi Moves-aluetapahtumissa on ollut 5500 nuorta tanssijaa, jotka haluaa tanssia tai harrastaa tanssia. Se on myös tosi huikea luku. Todellakin, siis Sari Vähelä nuorikulttuurisäätiöstä, ja meillä on niin kuin se onnellinen tilanne, että mä voin aina sanoa, että meillä on koko säätiö paikalla tai sitten puolet. Tällä hetkellä on puolet paikalla ja toinen puolisko on matkalla. On ollut Alia siis vetämässä nuorisotakuu-aiheista paneelia, eli tärkeän asian äärellä myös hän. Ja tämä otsikko niin oikeastaan kertoo ytimen siitä, että mitä me tehdään. Eli me tarjotaan siis mahdollisuutta nuorille taiteilijoille näkyä ja tulla nähtyksi. Ja tämä on itse asiassa oikeastaan se, että voisin sanoa tämän samalla on se, että 10 kertaa, jos voisi poistua paikalta, koska silloin tavallaan tietää sitten sen, että mikä niin kuin ehkä nuori kulttuuritoiminnan kannalta on esimerkiksi tätä tavalla ajatellen se ydinjuttu. Nuori kulttuurisäätiöstä sen verran, että mehän ollaan siis opetus- ja kulttuuriministeriön palvelu- ja kehittämiskeskus. Me tehdään kulttuurista nuorisotyötä kuntien, aluehallintoviranomaisten ja erinäköisten valtakunnallisten tahojen kanssa. Tarjotaan nuorille mahdollisuuksia, esiintymisarenoita, harrastaa taidetta. Ja periaatteessa meidän keskeiset lajit tällä hetkellä, jotka vaihtuu vuosittain, on siis tanssiteatteri ja musiikki. Nyt tehdään tanssia. Jukka on monta kertaa sanonut ja on jo tanssittukin. Viime vuonna meillä oli teatteri, valtakunnallinen tapahtuma Helsingissä. Meillä oli Kansallisteatterissa lähemmäs 100 teatteriryhmää, 1000 nuorta, jotka otti haltuun sen koko rakennuksen. Ja nyt ensi vuonna sitten meillä on musiikki lajina, niin meillä on Porvoossa silloin sinne 1800 valtakunnallista edustajaa ympäri Suomea musisoimassa. Täällä ei oikeastaan mitään muuta merkitystä tällä slaidilla muuta kuin, että te tunnistatte sen toisen puoliskon, sit kun hän teitä vastaan kävelee 2 viikon päästä Tampereen kaduilla. Eli Panumäenpää on säätiön toiminnanjohtaja. Todennäköisesti ehtii ehkä paikalle tänäänkin, mutta jos ei, niin hän on Erkkoles Vuorotin näköinen herrasmies. Taiteilija sieluun ja ytimeen. Ja niin kuin näkyy, niin nuorisoseurat on yksi säätiön omistaja järjestöistä, että mehän tehdään yhteistyötä nuorisoseurien kanssa paljon muussa asiassa kuin nyt tässä oppisivuudessa. Se, että kun Marit äsken sanoi, että meillä on ollut siis näitä katselmuksia ympäri Suomen, niin se on itse asiassa kanssa todella tärkeä juttu liittyen siihen ekansmaiden näkymisasiaan. Eli nämä nuoret on oikeasti valittu 20 aluetapahtumasta. Meillä oli pääkaupunkiseudun loistefestari ja sitten meidän pohjoisin aluetapahtuma oli saamelaisten taidetapahtuma. Eli ennätekijöiltä valittiin 2 saamelaisten nuorten ryhmää tanssimaan tänne Tampereelle. Ja mä itse kiersin nyt tässä kevään aikana aika monessa aluetapahtumassa, niin kuin huomaatte. Niin mä elän tuntella kaiken. Ja mä olin itse asiassa mukana, kun näitä nuoria on valittu tänne Tampereelle. Ja mä en voi ehkä enempää sitä korostaa, että miten tärkeä tämä heidän valitseminen tänne Tampereelle on. Siis siellä oli jopa semmoisia ryhmiä, jotka on aloittaneet tanssimisen kuukausi sitten. Mutta koska he esiintyivät tunteella, niin kuin minäkin, niin ja semmoisella niin tanssin riemulla ja ilolla, niin se ammattilaisraati, joka siellä oli paikan päällä valitsemassa niitä alueellisia ryhmiä edustamaan sen alueen tanssia Tampereelle, niin valitsi heidät. Siis huolimatta
siitä, että he ei ole mikään kilpailuryhmä tai jonkun tanssiopiston huippuryhmä, joka on valittu monen monen prosessin kautta. Vaan se esiintymisen ilo on itse asiassa tärkeimmistä kriteereistä. Eli nyt kun tavallaan Kiteeltä tai Enontekijöltä tai Oulaisista tai Haukiputaalta, kun näitä nuoria tänne tulee, niin se on siis aivan ainutlaatuinen tilaisuus näille nuorille esiintyä ja kohdata muita tanssijoita ja periaatteessa teitä sen tapahtuman aikana. Eli joka ikinen kohtaaminen sen nuoren kanssa jättää sen muistijäljet heille, joka he järjestetään. Ja sen takia tavallaan me on puhuttu Panukaa monesti näistä koulutuksista niin kuin hymykoulutuksina. Eli se hymyhän ei maksa mitään. Ja huolimatta siitä, että täällä pyörii ne 2,5 vuotta tanssia Tampereen kaduilla ja teillä on niin kuin miljoona asiaa koko ajan mielessä, se edellinen nuori ja sitä seuraava nuori, oli 10 nuorta siinä menossa, jotka haluaa jotain, niin joka ikinen kohtaaminen sen yhden nuoren kanssa on sen nuoren kannalta aivan ainutlaatuinen. Ja sen mä tavallaan toivon, että te pidätte mielessä, että sille yhdelle nuorelle se kokemus on sen nuoren oma kokemus. Tuodaan näitä nuoria esille myös muulla tavalla. Meillä oli viime viikolla Kirinankaa pidettiin, että tapahtumatoimittajakoulutusta noille nuorille sanoisin sitten muutaman sanan enemmän. Mutta se meidän rooli on se, että me toimitaan taustalla ja tuetaan näitä nuoria, niitä jotka esiintyy ja niitä jotka meidän kautta on tänne tulossa töihin. Et mä nauraskelin heille, kun he opettelivat tuolla valokuvausta ja videotekniikkaa ja haastatteluja ja kirjoittivat juttuja alustalle, niin se mikä oli mun rooli oli se, että että näin toimitaan. Että nostetaan ne nuoret niin jalustalle ja Tamille ja esitystalolle oikeastaan joka suhteessa se tapahtuma. Tämä on ihana silleen, että tuossa on tuo brändi ja tuossa on tuo sisältö, niin me ollaan niinku siitä onnellisessa asemassa, että me ei tarvitse huolehtia siis sisällöstä. Et meillä on ne nuoret, jotka tuottaa sen sisällön. Meidän oikeastaan ainut tehtävä tämän tapahtuman aikana on varmistaa se laatu siinä tapahtumassa joka suhteessa. On se sitten sitä asiakaspalvelua tai sen nuoren kohtaamista tai näitä puitteita, mitä me heille tarjotaan. Se, että pääsee esiintymään Ulikamarin pakkahuoneella tai Tampereen työväenteatterin päälavalle, niin on aika ainutlaatuinen juttu. Ja sen eteen on nyt tehty tässä isoa kohtaa. Sitten tämä viimeinen tavallaan, siis nämä laatuseikat. Mehän siis kysyttiin, me ei keksitä näitä asioita, vaan me kysyttiin meidän yhteistyökumppaneilta, näiden nuorten ohjaajilta ja nuorilta, että mitkä heidän mielestä on niitä asioita, jotka tavallaan varmistaa sen laadun siinä tapahtumassa. Tuo ensimmäinen tuolla, mikä on ehkä se tärkein, on se tähdeksi. Me ei olla Idols, huolimatta siitä, että meillä oli Kuopiossa valtakunnallinen tanssitapahtuma tuossa jokunen vuosi sitten ja paikallinen pääsanomalehti uutisoi sen tapahtuman, että valtion Idols saapui kaupunkiin. Niin ei olla Idols, ei siihen myöskään pyritä, mutta se ei tarkoita sitä, että me nuoret ei saisi kokea itseään tähdeksi. Et meillä on ehkä sellainen periaate, että ne kaikki 2500 on tähdeksi. Eikä se yksi, joka sieltä mahdollisesti sieltä jonkun valintaprosessin kautta valittaisi varmistajana. Tämä turvallisuuden tunne on sitten toinen. Et monet niistä nuorista, ne on 10-20 vuotta, ne ei välttämättä käynyt sieltä omalta paikkakunnalta, ainakaan tällaisesta porukasta yksin kovinkaan kaukana. Niin se on itse asiassa aika iso osa sitä teidän vastuuta kanssa, että heidän olonsa on turvallinen. Ja se perustuu siihen, että heidän neuvotaan, kun he kysyvät, he saavat ystävällistä palvelua, he tietävät, mihin he menevät. Ja sen takia meitä on täällä näin monta, että pystytään tavallaan sinne turvallisuuden tunne heitä luomaan. Mahdollisuus olla ylpeä, se liittyy periaatteessa, vaan ei vaan aika pitkälti. Ja toi palvelu. Ja sitten ehkä nyt tässä viimeiseksi, niin mä haluaisin nostaa tuon arjen
yläpuolella olevan jutun. Eli okei, se liittyy osittain myös siihen tähdeksi tuntemiseen, mutta et se, että et halutaan niinku tuottaa heille sellaisia kokemuksia, jotka ei ehkä ihan joka päivä heillä eteen osu. Mä voin kertoa esimerkkinä, että mä kuulin aika monen mutkan kautta, että yksi näiden koreografiatyttöjen äideistä oli siis soittanut tanssiopiston rehtorille ja kertonut, että heillä on täällä kotona tyttö, joka tuntee itsensä tähdeksi. Hän katsoo olevansa myös kotitöiden yläpuolella. Hänellä oli käynyt joku sanomassa, että sä oot ihan nyt muissa maailmoissa ja tiskikoneet on tyhjentämättä ja huone on ihan sekainen, niin hän oli vaan käynyt ja todennut, että äiti, etkö sä tajua, että mun elämässä tapahtuu kerran minkä kaikessa. Hyvää iltaa minunkin puolestani. Minä olen tosiaan Kaija Jussi ja olen ollut Sottiisin Movesissa nyt sitten tapahtumatuottajana ja sitten ikään kuin ohjelmasta vastaavana. Ja mä haluaisin teille sellaisen lyhyen briefauksen siitä, että mitä kaikkea tässä meidän Sottiisin Movesissa tulee olemaan. Mä oon tiivistänyt sen teitä varten tämmöiseen todella tiiviiseen, että päästään tämmöiseen eksklusiivisiin tämmöiseen tiivistykseen. Mä käyn tämän tosi lujasti läpi. Tässä on koko meidän tapahtumien ohjelmista. Toivottavasti näitä riittää kaikille. Jos ei ole, niin mä laitan lopuille vaikka sitten sähköpostilla. Niin panna tuosta eteenpäin, jos haluaa muurailla, niin sitä näkyy se koko meidän ohjelma. Mutta jottei siihen en rupesi sitä lukemaan niin kun alusta loppuun saakka, niin muutamat semmoiset kiteytykset tuosta koko hommasta haluaisin käydä läpi. Eli vaikka baaritori laittaa sitä 74 eri tilaisuutta, mä oon Pohjanmaalta kotoisin, Etelä-Pohjanmaalta, niin meille ei riitä ihan pieni vähäntö, kun pitää ottaa pikku Pohjanmaan lisää mukaan, niin mä oon tämmöinen 80 pyöreä summa. Ja sitten perusmyyjänä, niin eikä tässä vielä kaikki, mutta niistä ei teille kerrota, ei voi etenkaan, mutta suurin piirtein, niin toi 80 mun mielestä, kun mä laskin. Ja ei teillä tarkistaa siitä, mutta mulla saattaa olla myös matikassa, kuten Jukka sanoi, niin Maarit on meidän matikka-ihminen, niin saattaa olla paikalla. Myöskin tuossa esiintyvissä ryhmissä on pientä jäsenvapaa. Mä oon laskemia. Nyt ei ole meidän laskemia. Mä oon oikein, kato 261 kotimaista ryhmää. Aivan! Eli tämän verran meillä on siis esiintyjä. Mä oon sanonut, että tää on ihan huikea luku. Tällaista ei ole ollut Sottiisin tapahtumissa kaiken koskaan. Tai niitä vaan laskettu, mutta kuitenkin meillä on ihan huikea määrä ohjelmaa, jota on siis 10 000 minuuttia. Se ei ole mitään puuta heinää, vaan se on ihan todellisuutta. Ja 4 000 minuuttia sitä 10 000 on siis semmoista ohjelmaa, jota voi tälleen istua ja ihmetellä ja katsella. Ja siitäkin 3 000–4 000 on ilmasta. Eli aika hyvä prosentti on. Ja sitten parasta. Nämä osallistujat, kun ne tulee tänne, ne on maksaneet siitä, että ne tulee tänne. Myös meillä on heille spesiaaliohjelmaa, erityisesti vaikka tässä monitoimitalossa. Niin meillä on, ja tuolla kentillä harjoituksia, workshoppeja, niin meillä on melkein 6000 minuuttia. Nyt te kaikki mietitte, mikä tuo 90 minuuttia on. Tähän jotain kekkoa viettää ihmeteltäväksi. Mutta sitten mä haluaisin purkaa nämä ohjelman niin kuin ikään kuin semmoinen pääpaino tai jutut. Meillä on siis nousee tästä ohjelmasta, kun tätä ollaan tehty. Tätä on ollut Keräsen Marko, Petri Kaupinen ja minä sitten heitä kuuntelemassa. Ja sitten on ollut avustavissa tehty toiminnanjohtajat sun muut. Ja kiteytyy 3 asiaan. Yksi asia on lasten kannatusryhmien luokittelut, joita on torstaipäin. Hyvin samanhenkinen kokonaisuus ja konsepti kuin sitten sen alla oleva Moves-katselmus, joka on sitten myös äärimmäisen iso, kun se lukee jo toisessa alapuolella nimessäkin. Eli se on todella sanotaan yksi kolmasosa meidän kokonaisuudesta. Ja sitten meillä on kansantanssikonsertit, varsinkin tuo Pispalan Sottiisin puolelle tuleva perinteinen osuus. Eli meillä on tuolla Tullikaverin pakkahuoneella hällänäyttämöllä tulee olemaan kansantanssikonsertti ja myös Pyynikin urheilukenttää tulee.
Movesta katselmuksessa on kaksi erilaista ikäsarjaa, 5 eri tanssilajia, eli jos tanssi kiinnostaa, niin nyt on tuhannen taalan paikka nähdä todella laadukasta, hyvää ja nuorten tanssia. Ottakaa huomioon, nämä on nämä ryhmät, jotka on tullut, ne on tullut tänne aluetapahtumaan. Ne on tullut semmoisen raadin kautta, joka on katsonut, tuota mä haluan nähdä lisää, nähdäänpä se Tampereella. Samoin kannasluokittelussa samanlainen tyyppi, että ne ei tule ihan ketä tahansa, vaan ne on jo oikeasti todella hauskoja juttuja, hyviä juttuja. Että jos teillä on, te ette valitettavasti taukoalaisena ehkä välttämättä niin hirveästi pääse näkemään, pyrkikää näkemään. Että jos vaan aika antaa myy, niin pyrkikää käymään katsomassa. Mutta sitten sanokaa kavereille tutuille, että tulkaa tänne katsomaan meidän juttuja, koska nämä on oikeasti nyt niinku todella, todella hyviä ja hienoja juttuja. Ja niin mulla on napi painetissa. Sitten näiden lisäksi meillä tulee olemaan Tampereen keskustorilla ohjelmalava perjantaina ja lauantaina. Ja sehän on sitten oikein tämmöinen näyteikkuna, kun tuosta Hämeenkatua bussilla menee, niin sen näkee sitä bussin ikkunastakin sen ohjelman. Ja siellä tosiaan noin tunnin välein, siellä on vähän taukoa välissä ja sitten siellä vähän niin kuin non-stoppina, noin kello 12-11 korvilla alkaa. Ohjelma kestää sinne ilta 8 suurin piirtein. Niin keskustorilla huikeita konsertteja juttuja ympäri Suomea, siellä on ryhmiä. Ja haluan tuota keskustorina mainostaa tanssipartuja lauantaina. Siellä on kaukaa Bordurja Ylängöltä, on orkestar Bordurka soittamassa balkanilaista meininkiä. Siellä on myös Tampereen musiikkiakatemia ja Lapin urheilupiston tanssit, sitten Tampereen utadanssi esimerkiksi esiintymässä tanssimassa. Sitten Tampereen kaupungin puistokonsertit kulttuuripalvelujen tuottamana menevät myös Sottiisimovesiin. Joten torstaista lauantaina niin Laikun lavalla on toimintaa. Siellä on musiikkiesityksiä, tanssiesityksiä ja tanssiopetusta. Ja yksi lava meiltä löytyy Särkänniemestä, itse asiassa kaksi lavaa. Eli siellä on Elämyspuiston päälava ja sitten tuolla Koiramäen lavallakin on esityksiä. Siellä käy meillä esimerkiksi kansainvälisiä vieraita ja sitten käy Moves-esiintyjiä ja... Oliko vielä? Näin. Ja Utodanssi. Kiva. Ne on kaikki tullut sieltä, no niin. Ja sitten muutama tämmöisen erikoisuuden spesiaali tässä meidän tapahtumassa ovat tällainen avajaisriehan tyyppinen avajaiset. Eli meillä on semmoinen ajatus, että 4 eri suunnasta pitkin Tamperetta. 2 lähtisi tältä puolelta Tamperetta, 2 toiselta puolelta Tamperetta. Tulisivat vähän semmoisen epämääräisessä muodostelmassa ja kohtaisivat toiset keskustorilla, jossa nämä jokaista kulkuetta ikään kuin ohjaa tämmöinen jättilapane, että jokaisen huomaa sen. Ihmisellä on tumput ja pipot käsissä, joten kaikki ihmettelevät, mitä ihmettä, hulluja kyllä täynnä. Ei, kun ne ovat menossa keskustorille Sottiisin muissa avajaisiin. Ja kun he kaikki kohtaavat siellä, niin sitten me vedetään siellä kuivat kuuset tanssia. Eli siellä on semmoinen flashmob-aloitus. Ja siitä lähtee mennä Sottiisimois täydellä vauhdilla, täyttä lavasta niin sanotusti eteenpäin. Ja siellä on meidän taiteelliset johtajat paikalla, Movesin hieno ammattilaisraati. Ja siellä on esiintyjä ihan kansainvälispaletin tasosta paikallisiin kykyihin. Eli ehdottomasti kannattaa tulla varmasti katsomaan. Toinen semmoinen kaupungille suuresti näkyvä juttu on tanssiva kulkuet sunnuntaina. Koko Moves kautta Vispalan Sottiisi, eli koko Sottiisi Moves-jengi tulisi tuolta Sorin aukiolta Hämeenkadun kautta kohti Pyynikin urheilukenttää laulaen, tanssien, soittain, mitä vaan ikinä keksimätkään lävitse. Nyt mä olen käyttänyt varmaan liikaa aikaa, että on ihan nopeammin nämä seuraavat slaidit. Ja siis tosiaan, niin kuin on puhuttu, kansainvälisiä vieraita, meille tulee 5 kappaletta. Tulee Venäjältä, Moskovasta, Rassaduri-niminen ryhmä, lastenryhmä. Sitten meille tulee Unkarista, Dégös, Tans, Göttes, joku voi sanoa lausua paremmin, niin se oli aikuisten ryhmä. Unkarissa on aina hienoa kansantanssia, joten varmasti on siellä tulossa. Intiasta on tulossa Rhythm Performing Arts, näin etelä-puolaisesti lausuttuna. Se on aikuisten ryhmä myös. Ja Virosta nuorten ryhmä Leikarit ja sitten Puolasta myös nuorten ryhmä, on niin kuin Lupelasy 1, huikeita kansainvälisiä ryhmiä. Nyt
tuleeko ohjelmasta? Mä yritin aina tiiviisti, toivottavasti siitä lapusta se näkyy kaikki, mitä en pystynyt tässä kertomaan, mutta kysymyksiä! Hyvä. Ei mulla tullut vaikuttaa. Mutta kaksi asiaa mä haluan vielä nostaa ihan loppuun, koska meidän tuli olemaan sitten tapahtuman lopussa, kun kaikki luokattelut tapia ei ole, kun meillä on supersunnuntai. Sä voisit tässä mahtosanoja käyttää, kun meillä on olemassa hetken aikaa, tanssin taikaa pääjuhla. Eli kansantanssilla on aina perinteisesti tämmöinen tapahtuman lopussa tämmöinen yhteinen juttu. Me haluamme yhdessä esiintyä. Ja me halutaan nyt tää juttu näyttää myös tälle Movesipäälle, muille tanssilajille, mitä on yhteisöllisyys, mitä on tanssia yhdessä. Ja siihen me ollaan saatu nyt kansantanssiväestö 1000 kappaletta, noin suurin piirtein tanssijoita. Ja se esitetään tuolla Pyynikin kentällä sen tanssivan kulkujen lopuksi. Ja se alkaa tällä yhteisellä tanssijutulla, joka on se huivat kuuksi. Toistaa se flashmob uudelleen. Nyt se on varmaan harjoiteltu kertaalle, niin sehän menee täyteen. Ja siellä myös noin meidän kansainväliset ryhmät. Eli siinä on yksi semmoinen, että jos haluatte jotain tutuille tai kavereille näyttää, tai haluatte itseni palkita, niin tulkaa siitä. Ja toinen huikea juttu on Movesin päätösjuhla Tampereen työväenteatterin suurella näyttämöllä. Minusta paras lava tässä kaupungissa. Niin siellä on tämä Movesin päätösjuhla. Siellä on raatilaiset valinneet jokaisesta tanssilajista sellaisen mieleenpainuvimman teoksen. Me olin viime vuonna katsomassa tuolla teatriksessa sitä loppunäytöstä ja ne oli ihan huikeita ne esitykset. Ja jokainen oli omalla tavallaan todella niinku semmoinen yes-meininki. Ja siellä on sitten siellä on niinku ihan huikea tunnelma silläkin, että kun siellä kunniakirjoja jaettiin, niin siellä kaikki huutaa ja jokaista esityksestä käy, niin meidän kuuluakaan, kun ne vaan taputti koko ajan ja kannustivat toisiansa. Ja se on musta niinku huikeita, miten meillä pitää tässä. Nyt on liian monta kertaa ollut huikea, mutta nyt tämä huikeus toivottavasti päättyy, eihän mulla enempää ollut näitä slaideja. Loppu on! Siinä kiitos! Ja Piritta, tosi nuorisopalveluita siellä kulttuurinen nuorisotyö. Ja mun vastuualueena tässä sotkisivuustapahtumassa on tämän monitoimitalon sisältö. Ja meillä tulee olemaan täällä koko tapahtuman ehkä isoin kohtaamispaikka. Täällä tarjotaan mahdollisuus siihen, että nämä ryhmät, jotka tulee eri puolilta Suomeen, niin pääsee tutustumaan toisiinsa, jos eivät ole sitä vielä siellä eri tapahtumapaikoilla tehneet. Meidän nuorisopalveluiden nuoriso-ohjaaja on suunnitellut erilaisia toiminnallisia sisältöjä eri kerroksiin, ja lyhyesti voisin teille ehkä esitellä niitä sisältöjä. Meillä tuo ensimmäinen kerros tulee olemaan tämmöinen pelikerros, missä pääsee pelaamaan erilaisia konsolipeliturnauksia. Siellä on tanssitietokilpailua älykkää hengessä. Ja totta kai myös nämä huojuvat kuuset lapaset näkyy tässä meidän talon ohjelmassa, joten meillä voi haastaa itsensä sitten pelaamaan haastavia konsolipelejä lapaset kädessä siellä ensimmäisessä kerroksessa. Toisessa kerroksessa me ollaan keskitytty ohjelmassa mediaan ja musiikkiin. Siellä on mahdollista tehdä animaatioita. Ja animaatioita tehdään tämmöisillä, monet tietää kuvataiteessa, käytetään näitä tämmöisiä, sanotaanko niitä nivelmukeiksi, vai mikä se oikea termi onkaan, niin voi tehdä tämmöisiä tanssillisia animaatioita sitten. Ja tehdään ihan sillä lailla non-stoppina, että kaikki saa tehdä aina pienen pätkän ja sitten se kasvaa ja kasvaa se animaatiotarina. Sitten meillä on lisäksi mahdollisuus tämmöiseen blue screen kuvaukseen, jossa voi oman kaverinsa kanssa asettua valokuvassa jonkun valitsemansa taustan taakse. Että voi olla vaikka kaverin kanssa avaruudessa tai vaikka Havaijilla aurinkorannalla. Ja sen lisäksi me tarjotaan kaikille ryhmille mahdollisuutta siihen, että voi tulla ottaa omasta ryhmästään ryhmäkuvan ihan tulevaisuuden juttuja tai muistoksi sitten tästä reissusta tänne. Ja sitten tuolla meidän kakkoskerroksessa takella, niin siellä voi olla oman elämänsä karaoke-tähtiin päästä lavalta vetämään SingStaria yleisölle päin. Siellä tulee isolta screeniltä, siellä voi pelata tämmöisiä tanssipelejä, mikä näkyy sieltä screeniltä. Meillä tulee sinne iPad-sovellus, millä voi kokeilla sillä iPad-sovelluksella vähän tämmöistä bändimeininkiä, että saman iPadin äärellä voi soitella rumpuja ja yksi voi soittaa bassoa sillä ja tämän tyyppisiä juttuja. Lisäksi me rakennetaan sinne stakelle sitten perjantaina vähän erityisempää ohjelmaa, joka meillä on vielä sillä en uskalla sanoa varmaksi, koska me ollaan suunnitellut tämmöistä silent discoa,
jossa osallistujat voi jorata luurit päässä niin, että DJ soittaa, valot välkkyy, mutta mitään ei kuulu ulospäin. Mutta tämä ei ole vielä valmistelu, koska meillä on vielä etsinnässä nämä luurit, koska me tarvitsisimme niitä aika paljon. Et jos jollakin on vinkki, mistä saa mielettömän määrän langattomia luureja, niin vinkatkaa mulle tähän jälkeen. Lauantai-iltana siellä Stakilla tulee olemaan tämmöistä open stage henkistä meininkiä, erilaisia tanssipatleja, improtanssikisaa, hyvin monipuolisesti tämmöistä, että ryhmä pääsee itse tuottaa sen sisällön lauantai-iltana siellä. Kolmannessa kerroksessa meillä on tämmöistä kädentaitotaideosuutta. Siellä voi tehdä lapaskoruja hyvin erilaisilla materiaaleilla. Sitten siellä voi käydä kirjoittamassa ison kirjan oman tanssitarinansa. Eli siellä kerätään näitä tarinoita toisten niin kuin luettavaksi, että miten olen aloittanut tanssiharrastamisen ja mitä se muu merkitsee. Lisäksi siellä tulee olemaan tämmöinen valtava kartta, johon kaikki saa käydä merkkaamassa sen oman kotipaikkansa, mistä on tänne Tampereelle tullut. Ja sitten siellä tehdään myös tämmöistä yhteistaidetta, josta jokainen voi käydä painamassa omat tanssiaskeleensa semmoiseen valtavaan yhteistaideteokseen. Ja kädentaitokerroksissa vielä voi tuunata omia tennareita vähän persoonallisimman näköiseksi. Ja sitten me tarjotaan siellä myös tämmöinen korjausvankalupiste, että jos sattuu, että esiintymisvaate onkin ratkennut, niin siellä voi käydä sitten korjaamassa vaatteen ennen esiintymistä. Tämä neljäs kerros, niin meillä tulee olemaan toisessa päässä tämmöinen open house olohuone, jossa tarjotaan tämmöistä lyhyen hengailu, ihmisiin tutustumispaikkaa, mutta unohtamatta sitä, että siellä tulee olemaan Tampereen tietovisaa, kuinka hyvin tuonne Tampereen. Siellä voi jättää terveisiä näille muille osallistujille. Ja sitten siellä tulee olemaan hyvin perinteistä nuorisotilaa, toimintaa, bingoa, lautapelikoulua ja muuta. Ja lisäksi siellä on tämmöinen eväiden syynti, mahdollisuus paikkaa, että jos on omat elämäntana, niin siellä voisi hyvin syödä. Eli kaikkea tätä luvassa tässä talossa. Tämän talon ohjelmahan on vain passillisille osallistujille, eli ei ole avoimina omina kaikille yleisille. Se on se erityispiiri, mikä kannattaa huomioida, jos joku teiltä tästä asiasta kyselee, niin kuin kuntalaisena ystävä tai joku muu, niin tänne pitää olla sitten passi. Mutta siinä lyhykäisyydessä, että toivotaan myös, että talkoväkikin kohtaa tässä talossa ehkä sitten työvuorojen välissä. Mutta kiitos teille. Kiitos siitä. Varmaan kohtaamme, koska täällähän tulee olemaan myös meidän vessaritoimisto ja myöskin talvolaisten taukopaikka ja jos tarvii vielä työskentelypaikkaa, niin semmoinenkin täältä löytyy. Seuraavaksi me on saattamassa postin kantajia, jotka jakavat tässä vähän sottisimuusbulletiineja. Eli jos tämän päivän aamulehtejä pääsitte lukemaan, niin se välissä löytyy tämmöinen sottisivuusbulletiine ja tuotanto on yhdessä ja yhteistyökumppanin kanssa. Mutta maalit kertoo nyt hiukan tiedotuksellisia asioita yleisesti ja varmaan Sari sitten avaa vähän sitä tapahtuman toimitusta ja tässä niin, sana on nyt teille. Joo, kiitos. Tämä on nyt tämä Postmiljoonin tekstin, eli kevät Töötäjäisen. Tämä on siis sottisivuus tatmoilulehti. Ja tässä on nyt semmoinen, meillä on näitä esitteitä, on kaksi kappaletta, että yksi on tämä ensimmäinen on tämä lehti, joka tuli kaikille aamulehen mukana Virtapaalle. Ja meillä on näitä lehtiä myös pari vuotta kappaletta tuolla toimistossa. Ja ideana oli se, että haluttiin tehdä toinen näistä esitteistä tämmöinen niin kuin sanomalehti-tyyppinen, jossa on muutamia juttuja lähinnä näistä ryhmistä, jotka tulee tänne, ja sitten tämä ohjelma lyhyesti ja ytimekkäästi. Mutta ennen kaikkea haluttiin nostaa niin nuoria ja vähän vanhempia, jotka tulee tänne tapahtumaan. Ja sitten meillä on myöskin tämmöisiä sähköisiä infotauluja näihin Tampereelle tullut teiden varrella ja sitten tulee myöskin tämä Aprikusta tämmöiset jättitaulut, joita on tämmöisiä isoja tauluja ympäri Tampereetta. En mä tiedä, pitääkö, mä oon kyllä puhunut niin paljon jo täällä, että kannattaa tullut enemmän. Ehkä se, että toi Kauppisen Petri sanoi, että nyt on niin kuin hetki tanssille. Mä ajattelen, että se on varmaan niin kuin aika hyvä sanonta tälle koko tapahtumalle. Niin kuin kohdataan ihmisiä, jotka on erilaisia,
ja kohdata ihmisiä, joilla on erilaisia tanssityylejä tai tapoja. Että siinä mielessä Sottisin ja Movesin liitto on tässä hyvä, että meillä on mahdollista nähdä hirveän erilaisia esityksiä ja erilaisia ihmisiä, erilaisia tanssijoita. Niin mä luulen, että siinä on semmoinen niin kuin ydinjuttu, joka se kohtaaminen ja läsnäolo on varmaan semmoisia asioita, mutta ainakin mun mielestä itsestäni on tärkeää tämän festivaalin kannalta ja tämän tapahtuman kannalta. En miehäpöitä enempää. Sieltä voi kertoa sen tapahtuman toimituksesta, jos saa No ei varmaan siitä sen enempää muuta kuin, että niin kuin mä äsken sanoin, niin sehän koostuu siis nuorista täysin. Että meillä oli tosissaan viime viikolla koulutus täällä niille nuorille. Siellä on päätoimittajina sekä ruotsinkieliselle toimitukselle että suomenkieliselle toimitukselle se parikymppiset nuoret itsekin. Ja meidän nuorin toimittaja siinä toimituksessa on 14-vuotias. Että meillä on 2-kuukautinen osallistuja, niin meillä on myös 14-vuotias toimittaja. Mutta niin kuin Jussi tuossa äsken sanoikin, että meillä oli siis viime vuonna tuolla Kansallisteatterissa ja Helsingissä se teatteritapahtuma, niin mä haluaisin tämän yhden videon näyttää esimerkkinä siitä, että mikä tavallaan se fiilis siellä tapahtumassa on. Ja sitten tosissaan, kun tässä on haastattelijana se nuori, niin saattaa olla sellainen tilanne, että he haastattelee siis myös teitä. Et kun me tehdään nuorisotyötä ja tavallaan tämä on katselmus ja tehdään tanssitapahtumaa, niin me pyritään tuomaan esille niin kuin kaikkia tapahtuman osioita. Ja se, että meillä on vapaaehtoisia ja meillä on talkoolaisia, niin se on yksi iso osa sitä tiedotusta ja sitä viestiä, mikä me halutaan viedä eteenpäin. Ei pelkästään niin, että meillä on täällä tanssijoita, vaan se, että meillä on myös niin kuin aika paljon kaikennäköistä muuta porukkaa täällä tekemässä tapahtumaa. Hei, ota vähän. Meillä on aikuisiakin toimittajia, on yli 14-vuotiaita, eli yleensä sottii siinä akkreditoituu, eli ilmoittautuu juttua tekeväksi toimittajaksi, 24 toimittaja, niin varmaan tänäkin vuonna on suurin piirtein sama määrä. Eli 14-vuotiaita siis on myös isoja toimittajia. On myös isoja toimittajia, mutta jos te ihmettelee, että miksi me 14-vuotias kulkee täällä kohdikäydessä, niin hänellä on siis ihan oikea rooli haastatella teitä ja tavallaan toimittaa näistä. Sen verran vielä haluan näyttää tämmöisen kuvan, että millä tavalla me valloitetaan tämä kaupungin keskustelu tapahtuman aikana. Oliko se nyt 17 tapahtumapaikkaa parkkiinsa eri puolilla? Niin tässä näette, että niin todella kärkeisyyttä alueella on ihan tuota Sampolasta yhdistysalin säilyminen. Tapahtumassa. Olen toiminut tässä Sottisissa eri tapahtumissa tarvon päällikkönä jo useampina vuosina. Ja se on se rooli, missä on nyt täälläkin tänään kertomassa vähän, mitä se tarkoittaa, että ollaan talkoissa. Ja mitä se tarkoittaa, että me, kuten Sari oikeastaan sanoi tosi monta sellaista asiaa tuossa aikaisemmin, mitä mulla on itsellä listalla. Eli kun me ollaan täällä talkoolaisena Sottisin muodossa tai missään, mutta tahansa muussakin tapahtumassa, niin me ollaan asiakaspalveluita ennen kaikkea. Me ollaan niin se näkyvä tietynlainen käyntikortti tästä tapahtumasta koko ajan. Todella me ollaan töissä. Meillä on Sottisin muodossa paidat kaikilla päällä. Meillä on kaulan alue, mistä meidät tunnistaa. Meillä on myös tappipassit, mistä meidät tunnistaa. Eli näille osallistujille me ollaan tosi tärkeitä ihmisiä, tosi tunnistettavia ihmisiä sen takia, että meillä on nämä merkit, mistä tunnistaa ihmisiä, joita on töissä. Ja silloin on tosi tärkeää, että me ollaan myöskin niin kuin hyvällä fiiliksellä. Me ollaan sillä mielessä, että me ollaan täällä niitä osallistujia varten. Me ollaan toki myöskin itsemme varten. Mä haluan toivoa, että jokaisella on myös hauskaa ja mukavaa siellä työvuorossa itsellekin, mutta ennen kaikkea me ollaan varmistamassa, että tästä tulee hyvä tapahtuma. Joten mä toivon, että aina kaikki kun tulee työvuoroon, niin jos on sattuu jostain just olevan vähän huono päivä, niin on jättänyt kuitenkin sen niin kuin pois ja ollaan sitten hyvällä fiiliksellä siellä työvuorossa. Toivottavasti tuli kaikilla on kuitenkin hyvä päivä, ettei tarvitse sitä miettiä. Mutta tärkeintä on olla ihmisille aina ystävällinen, olla oma-aloitteinen. Nämä on vähän sellaisia tehtäviä, nämä talkootehtävät kaiken lisäksi, että teille ei voi antaa, kukaan ei voi tehdä sellaista niin kuin tarkkaa ohjeistusta, tee nämä. Tulee yllättäviä tilanteita, tulee asioita, mihin pitää reagoida, mutta tärkeää olla oma-aloitteinen. Ja maalitsen taas jo sanoa, että tärkeää on aina
me ei tiedetä kaikkea, kukaan meistä ei tiedä kaikkea, ei voi tietää eikä tarvitse tietää. Silloin on tärkeintä vaan niin kuin olla ystävällinen ja todeta, että hei mä selitän. Että on, jos se on asia, pieni asia, pystyt selittämään saman tien, niin annat tietysti saman tien vastauksen. Jos se on vähän isompi asia, niin voit ottaa yhteystiedot tai jotain, että mä palaan tähän heti, kun mä saan asian selville. Sottisi tarkkokäsikirjasta, josta mainitsin kohta vähän lisää, niin on sanottu, että melkein meidän tärkeimmät työvälineet on se sellainen talonpoikaisjärvi ja kännykkä. Eli siis se, että ei pidä ujostella tarttua siihen puhelimeen ja soittaa jollekin sit siinä vaiheessa, jos tulee sellainen tilanne, että ei oikein tiedä, mitä tekisi tai mitä mä vastaan. Et se on niin kuin kauhean tärkeä noille osallistujille, jotta me annetaan sellainen, pystytään heitä auttamaan, annetaan heille sellainen kuva, että meihin voi turvautua, jos on tarve. Sitten tullaan sinne takopaikalle töihin, tullaan hyvissä ajoin. Esimerkiksi järjestysmiehille on jo sanottu, että paikalla on syytä olla aina noin tuntia ennen tapahtumaa. Se vähän riippuu siitä teidän roolista, missä olette, kuinka paljon ennen siitä on ollut. Teidän omat ryhmän vetäjät on kyllä varmasti kertonut ja kertoo teille sen, mihin aikaan siellä paikalla pitää olla. Eli tullaan sinne paikalle hyvissä ajoin, hyvällä fiiliksellä ja asianmukaisesti pukeutuneena. Tällä kyllä tarkoitan sitä, että aika monessa työvuorossa me joudutaan seisomaan aika paljon. Että kannattaa miettiä keinoja, kannattaa miettiä sääolosuhteet ja tämmöiset, kun Suomen kesäkin on välissä arvaattu. Ja tosiaan jo mainitsin siitä T-paidasta. T-paita. Me kun ollaan työvuorossa, niin on se sotti sinun mielestä paita päälle, jota meidät tunnistetaan. On kaulan alla, missä noin kuusesta appipassia. Ja siinä varmaan, no sitten olikin, tuossa on viimeisenä kohtana meidän alkolaisen käsikirja, joka on tässä itsellä. Eli tänään meillä on tämmöinen yleinen osuus, ja sitten jokaiselle eri talkoryhmissä olevalle tulee sitten niin tarkemmat ohjeet omasta roolistansa. Mutta tämä on semmoinen pieni viikkonen, missä kerrotaan aika paljon niitä asioita, mitä täällä on tänään käynyt. Voisin sanoa, että melkein kaikki asiat, mitä tänään on kirjoitettu, niin on täällä tänään käyty. Mutta silti on hyvä tutustua siihen, hyvä lukea ne ennen sitä tapahtumaa oman mielen virkistämiseksi. Ja toisaalta pitää ehkä sitä mukaan sitä käsikirjaa siitä varmaan, että jos tulee asioita, mitä pitää tarkistaa. Ja sitten meillä on tämän tarkoituksen käsikirjan lisäksi kaksi muuta aika tärkeää. On järjestelysuunnitelma, missä on, voisin sanoa, minuuttiaikataulu meidän ohjelmasta. Sitä ei jaeta jokaiselle talkolaiselle, mutta ne on kaikilla sellaisilla vastuuhenkilöitä löytyy se ja tapahtumapaikoilta löytyy järjestelysuunnitelma. Eli jos tulee siihen ohjelmaan liittyviä kysymyksiä, aikatauluun liittyviä kysymyksiä, niin se pitäisi kyllä löytyä joka paikasta ja teidän tältä vastuuihmiseltä. Ja sen lisäksi sitten ohjelmapuolella työskentelevällä talkolaisilla on tämmöinen ohjelmakäsikirja käytettävissä, missä löytyy sitä ohjelman puolesta niin kuin kaikki yksityiskohdat meidän tarpeen. Eli nyt meillä on tämä ohjelmakäsikirja tullut niin kuin uusi, ainakin kolmannen mä siihen törmäsin, mutta että se on tullut kolmanneksi näiden meidän tällaisten tärkeiden kirjojen tai viikosten äärelle, mitä on hyvä tietää, kun tarvii selvittää jotain asiaa. Järjestelysuunnitelmasta löytyy myös kaikki tärkeimmät oikeustiedot siinä vaiheessa, jos tulee sitä kysyntöä, kun mä sanoin sitä kännykästä. Niin että jos tulee sellaisia kysymyksiä, mihin ei osaa vastata, niin sieltä löytyy puhelinluettelo, että kelle kannattaa lähteä soittaa. Sitten festivaalitoimisto kautta infopisteet. Tuossa oli aikaisemmin puhettakin, että täällä on festivaalitoimisto tässä talossa. Ja keskustorilla on toinen infopiste, mikä on sitten enemmän niin kuin yleisölle, mutta sielläkin pystyy tarvittaessa, jos olet sinne, niin pystyy ottaa kysymyksen, niin sielläkin on sitten järjestelysuunnitelma ja muuta, mistä voi käydä. Ja sitten sen lisäksi tosiaan tässä talossa on tämmöinen talkoolaisten talko- ja työskentelytila, jossa mä itsekin pyrin olemaan ainakin toisinaan saavutettavissa. Tarkoitus on, että jos on sellainen välipäivä, että mitähän tässä tekisi, niin sitten voi tulla hengailemaan sinne. Tai sitten tietysti voi tulla myös osallistumaan tämän talon hienoon ohjelmaan, mikä ainakin minussa on ihan niin, että voisi käydä jotain muutakin kokeilemassa. Mutta poikettaa ihmeessä siellä talkoolaisten toimistotiloissakin välissä. Tuossa näkyy meidän passi. Nyt on paljon erilaisia passia tässä tapahtumassa. Artistipassi, guestpassi ja staffipassi.
artistipassi on noilla osallistujilla, gesti on kutsuvierailla, mutta artistipassi on sitten meillä työntekijöillä. Ja se, mikä on tässä nyt syytä mainostaa uutena verrattuna niin kuin aikaisempiin soppiiseihin ja meidän tapahtumiin paitsi tanssivideoissa oli, mutta on se, että tuolla passilla pääsee liikkumaan Tampereen liikennelaitoksen busseilla vapaasti tapahtumaan myös yövuoroissa. Eli käyttäkää julkista liikennettä festivaalin aikana, se passilla pääsette liikkumaan niin paljon kuin vaan tarvitsee. Et se on semmoinen uusi juo. Yhteistyö, mitä ollaan saada. Ja tosiaan sopii sellaisiin tilaisuuksiin, ja siellä on meillä erilaisia etelikumastoja säädellä elämyspuistossa. Toki täytyy ottaa huomioon tuossa, että kun tapahtuman tilaisuuksiin pääsee ilmaiseksi, niin siinä tapauksessa, jos se on myynyt etukäteen todella paljon lippuja, niin sitten siinä vaiheessa väistyy, mutta harvoinpa en muista, että tällaisen koskaan missään tapahtumasta joutunut jäämään pois. Sitten talkoolaisten eduista on muutenkin tarkemmin. Ensinnäkin, että mitä tarkoittaa yleensä tuon talkoolaisena. Meillä on ollut pääsääntöisesti sellainen perussääntö, että talkoolainen työskentelisi vähintään 2 noin 6 tunnin työvuoroa. Mä tiedän, että osa tekee enemmän, osa tekee ehkä vähän vähemmän. Ei tämä ole sellainen tiukka ohje, mutta se on ollut sellainen perusperiaate yleensä. Ja sitten se, että sä olet talkoolaisena, niin tarkoittaa sitä, että sä saat tämän staffipassin, jonka etuja tuossa vähän käytiin, mitä sillä saat. No toi on joukkoliikenne, tosiaan joukkoliikenteen käyttömahdollisuus, tämä mainostan joka välissä, koska se on mun mielestä niin hieno juttu, joka kannattaa käyttää. Sitten niinä päivinä, kun ollaan talkoissa töissä, niin saadaan ruokailut. Ja sitten työntekijäpaita tietysti, joka kuuluu ja joka pitää olla siellä päällä, kun ollaan työvuorossa. Sitten toisaalta taas, jos ette ole työvuorossa, ettekä halua, että teitä tullaan pidetään niin sanotusti töissä olevan, ottakaa se paita sitten silloin pois. Aina kun se työntekijäpaita on meillä päällä, me ollaan niin sanotusti töissä, koska meidät tunnistetaan, kun me ollaan silloin staffia. Eli silloin pidetään myöskin se niin sanottu asiakaspalvelu henki päällä ja ollaan niin valmiita vastailemaan. Sitten siinä vaiheessa, kun haluaa heittää vapaalle, niin mielellään se paita sitten siinä vaiheessa pois tai piiloon tai jotain. Ja sitten tosiaan tässä on mainittu talkoolaisten yhteiset tilaisuudet. Eli tarkoitus on, että sitten syksyllä, ei, joskus aikaisemmin meillä oli aina kesäisin kaaloutta, mutta nyt se on siirretty tuonne syksyyn, niin nyt kokoonnutaan vielä tapahtuman jälkeen yhteen ja on sellainen kiitos juhla kaikille talkoolaisille. Ja yksi talkoolaisten yhteen tapahtuma on toki tämä, missä ollaan juuri ja sitten jos jollakulla on tarvetta majoituksen tapahtuman aikana, niin talkoolaisuutta vastaan saa majoituksen. Ja no niin, siinä onkin sitten vaan tapahtumat oikeastaan tiedot. Tässä lyhyesti pähkinänkuoressa se, miten mä näen ja miten me nähdään talkoolaisuus ja mitä me teiltä toivotaan. Onko jollakulla jotain kysyttävää tässä vaiheessa? Tämä joukkoliikenne, koskee se myöskin SMT ja Palmoa? Eikö se ole Tampereen liikennelaitos? Se on mun mielestä, mä en ymmärrä, että se on Tampereen joukkoliikenne. Joo, okei. Kaikki bussit, jotka tässä paikallisessa liikenteessä liikkuu myöskin muuhun tekoalueeseen. Se uusi vihko proksu, pitää se sisältää noi esiintyjä esittelyt. Osaako kuka osaa vastata proksusia? Varmaan esiintyjäesittelyihin tulee niin perustiedot, että on ryhmän paikkakunta ja esityksen nimi ja sitten muutama lause taustatietoa siitä esityksestä. Mutta tuleeko me siis esiintyjäesittelyvihkoa erikseen? Joo. Ja sitten tässä proksussa on esiintymiseen liittyvä tekniikkaa, soittimistoa, kaikki tämmöisiä lähinnä niin esiintymispaikoilla operoiviin teknikoihin. Mä haluan toivottaa tässä vaiheessa kaikille hyvää nousevaa festarihenkeä ja tehdään tässä tapahtumassa taas kerran ihan paras tapa. Kiitos.